Moikka, moi! Hei, ihan mahtavaa, että me päästään tänne rokkaamaan Halloweenina. Mehän ollaankin jo vanhoja tuttuja, Pelle-kapteeni se täällä. Mutta nyt mulla onkin mukana täällä mun paras kaveri, Palle Pelle! Terve! Hei, Palle. Joo? Eikö Halloween-rokkikeikat pidä aina aloittaa sillä Halloween-laululla? Joo! No todellakin! Ja Halloween-laulussa, niin kuin direktööri sanoi, pitää olla pikkusen tilaa ympärillä. Nimittäin sitä leikitään näin. Tehkää perässä. Ensiksi isot kummitukset sanoita ha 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 Halloween. Ja pienet kummitukset vastaa ha ha Halloween. Isot kummitukset ha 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 Halloween. Ja pienet vastaa ha ha Halloween. Sitten lähdetäänkin tallustelemaan eteenpäin semmoista oikeita hirviötallustelua. Ja sitten sormihämähäkit alkaa vipeltämään täällä. Ui. Laitetaan peppu taakse ja huhuillaan. Huhuu. Sitten taas onkin isot kummitukset valmiina. Ha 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 Halloween. Ja pienet vastaa ha ha Halloween. No toisessa säkeistössä mennäänkin niitä hirviöitä piiloon vähän käsien taakse. Hui. Sen takia, koska sieltä on niin hyvä kurkistella. Nimittäin ei niitä hirviöitä tarvi pelätä ollenkaan. Rohkeasti leikitään vaan yhdessä ja halaillaan vaan. Ja niin menee ha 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 Halloween laulu. Nytten isot kummitukset valmiina. Tämä laulu menee näin. Ha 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 Halloween. Ha ha Halloween. Ha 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 Halloween. Ha ha Halloween. Nyt Halloweenin hirmut alkaa tallustelemaan näin. Ja sormihämähäkit vipeltävät eteenpäin. Sit peppu laitat taakse, se näyttää hauskalta. Ja kaikki alkaa huhuilemaan tällä tavalla. Huhuu, huhuu, huhuu! Ja sitten taas isot kummitukset valmiina. Halloween, Halloween. Halloween, Halloween. Hirviöitä mennään piiloon käsi emme taa. Niiden takaa on hauska kurkistaa. Hirviöitä ei tarvi pelätä ollenkaan. Rohkeasti leikitään ja halaillaan. Otetaan oikein semmoset rohkeusrutistukset noin. Ja taas isot kummitukset valmiina. Halloween. Halloween. Ha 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 Halloween. Ha ha Halloween. Ha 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 Halloween. Ha ha Halloween. Ha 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 Halloween. Wow, wow. Kiitos. Aikamoisia hirviötallusteluita siellä ja kummitushuhuiluja. Hei, huhuu. Just noi. Palle, mulla tuli mieleen noista kummituksista, että onkohan niillä koskaan räkätautia. Nimittäin, jos on, niin ainakin niillä on se nenäliina tosi lähellä. Mutta oikeesti, kaikki varmasti tietää, että pitää aina tosi hyvin pestä kädet, ettei pöpöt tuu ja täytä päätä räkällä. Se on kurjaa, kun ei pääse ulos leikkiin, joutuu oleen sisällä. Mutta onneksi me ollaan tehty siitä kuitenkin Pallen kanssa kiva laulu. Tän nimi on Räkä ja se on oikeeta punkrockia. Ja siitähän tanssitaan niin, että nostetaan kädet takaisin tänne ylös ja pompitaan ylös alas. Nimittäin tämä räkälaulu menee näin. Mitä varmasti räjähtää, ei ihan mitä vaan, ettei tarvisi jäädä, kotio kärsivää. Pääni on
pitäis olla rauhassa, se mua raivos, mutta achoo! Kiitos! Palle, nyt kyllä taputetaan tuolla ruudun takana olevalle pomppuyleisölle. Nimittäin oli sellaista rokkausta, että ei muuta kuin ihailua. On muuten hyvä välillä taputtaa itsellekin. Siitä tulee aika kiva olo. Taputan heti. Just noin. Hei, seuraavaksi mä ajattelin, että laulettais Palle siitä yhdestä vähän kurjasta jutusta, kun oltiin seilaamassa meidän laivalla ja huomattiin, että rannassa kiusattiin jotain. Siihen ei kyllä auta muuta kuin mennä saman tien sen kiusaamisen väliin. Tai ainakin sano jollekin vanhemmalle, että täällä kiusataan. Se on oikeeta rohkeutta. Eikö niin, kapteeni, että kiusaaminen on aina tyhmää? Se on tyhmää. Me tehtiin tällainen laulu, kun kapteeni käskee. Ja siinä kapteeni oikeasti käskee, että ketään ei saa kiusata, vaan kaikkia pitää puolustaa. Teillä oli niitä hienoja pehmoleluja siellä. Mullakin on täällä mun pehmolelu. Niin nyt voi ottaa sen pehmolelun käteen ja tälleen puolelta toiselle tanssia pehmolelun kanssa, koska tässä tulee kapteeni käskee. Moi moi, mä kerron teille mitä kauheeta kerran koin. Me Pallen kanssa rauhassa seilattiin, mut kun ranta tarttuttiin, niin siellä jotain kiusattiin. Otettiin suunta sinne ja mentiin väliin. On rautamaista kiusata, niille kerrottiin. Kisailkaa, kuka hauskimman leikin keksii. Ja kohta rannassa kilpana. Meille kertoikin, että kiusaamista tapahtuu muuallakin. Päivyissä, töissä, kodeissa ja koulussa, urheilussa, taiteiluissa sekä TV-ohjelmissa, missä vaan kuljetaan, kiusaamista kohdataan. Eiks ihmiset tiedä, että leikki on paljon hauskempaa? Me päätettiin laulu tästä kirjoittaa, et kaikki muistais saman tiilen puhaltaa. Siis kuunnelkaa paska. Ketään ei saa kiusata, puolustetaan kaikkia, yhdessä olla vahvempia. Siis kapteeni käskee kaikkia lapsia.
tappepia. Siiska veri käskee kaikkia lapsia ja aikuisia. Tulkaa mukaan muuttamaan maailmasta hauskempaa. Kiitos! Just niin, ketään ei saa kiusata. Hei, Palle. Mä taas mietin niitä kummituksia, kun niistä on tänään niin paljon puhuttu. Että voikohan kummitukset ollenkaan hyppiä vesilätäköissä tai limalätäköissä, kun nehän leijailee? Ei varmaan pysty. Se on nimittäin... Paitsi jos on oikeanlaiset varusteet. Oikeanlaiset varusteet, kyllä. Tarvii varmasti meidänkin laittaa oikeanlaiset varusteet. Nimittäin lätäköhyppely, se on syksyn oikee parhausleikki. Ja sitä me voidaan onneksi leikkiä myös täällä sisätiloissa. Nimittäin kuivaharjoitella. Mutta ensin laitetaan varusteet päälle, niinhän se oli. Ensimmäisenä, mitäs huudelkaa vaan sieltä, mitä tarvii lätäköhyppelyyn. Kumisaappaat, kyllä. Laittakaapa jalkaan kumisaappaat siellä ja sieltä kurahousut justiinsa. Kurahousut laitetaan, noin. Muistetaan lenksut. Lenksut laitetaan, ettei mene vaan puntista vettä sisään. Ja sieltä joku husi sadetakki. Ja laitetaan vielä se sadelakkikin ja mitä? Kurahanskat, kurikset, joo, laitetaan kurahanskatkin käteen. Sitten vielä selkään sateen varjo. Niin eiköhän me sitten olla valmiita lätäkköhyppelyyn tai limalätäkköhyppelyyn. Ja siellähän näyttääkin olevan aikamoisia limalätäköitä, olohuoneet ja muut paikat täynnä. Ei muuta kuin nytte äkkiä lätäkköhyppelyn pariin. Ja sehän tapahtuu sillain, että pompitaan lätäköltä toiselle näin ja näin ja näin. Palle, sä voit laulaa tämän laulun, niin mä voin hyppiä paremmin. Ja tämän laulun nimi on Blitz, Blats, Blöts. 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 No mitä sitä vois tehdä sanella? Mitä sitä vois tehdä? Ei mitään ilman kumisaappaita. Juu, kumisaappaita kyllä tarvitaan. Kurahousut, sadetakki ja päähän joku kiva lakki. Lätäköön voit mennä hyppimään. Blitz, Blats, Blöts. Blitz, Blats, Blöts. Blitz, Blats, Blöts. Blitz, Blats, Blöts. Sateella voit löytää matoja. Mato. Niitä ei saa katuun tallata. No ei, hyvänen aika sentään. Madon koti on täynnä vettä. Hyvä on silti muistaa, että ne on hirveen huonoja uimaan. Blitz, Blats, Blöts. Blitz, Blats, Blöts. Blitz, Blats, Blöts. Blitz, Blats, Blöts. Sateen varjosta muista pitää kiinni. Muuten tuuli vie sen taivaisiin. Ui! Wow! Mikä lätäkkö tuolla? Kura vettä ei kannata juoda, paitsi ehkä aprilipäivänä. Blitz, Blats, Blöts. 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 Blitz, Blats, ja Blöts. Hui! Kiitos! Ihan mielettöntä lätäkköhyppelyä. Nyt otetaan äkkiä ne kuravaatteet pois, ettei vaan tuu hiki. Sekä sadelakki pois sieltä sateen varjoselästä ja kurikset otetaan ja sadetakki ja... Kapteeni, kumisaappaat lähtee myös näin. Palle, siinä roiskuu kuraa ihan seinille ja kaikki alle. Otetaan kumisaappaat pois ja vielä kurahousutkin ja... Nyt me ollaan taas normaalivarustuksessa. Ja seuraava laulu. Se onkin tosi tärkeästä aiheesta tehty. Se on semmosesta, mikä on kultaakin kalliimpaa, mutta ei maksa yhtään mitään. Ja se on ystävyys. Kyllä kaikki pikkukummitukset ja
hirviöt ja örkikki, kyllä nekin tarvii ystäviä, ihan niin kuin mekin kaikki. Ja se on niin tärkeä juttu, että tämän laulun lopuksi huudetaan niin kovaa kuin pystytään ystävyys ja monta kertaa. Ja otetaan testi. Kolmeen laskeessa huudetaan ystävyys. Ootteko valmiina? 1, 2, 3. Ystävyys! Tosi hyvä. Ihan kaikki ei kerennyt vielä tähän ensimmäiseen kertaan mukaan, niin otetaan vielä yksi huuto. Kolmeen laskeessa. 1, 2, 3. Ystävyys! Just no, noin. Siellä kyllä tuli sellaiset ystävyyshuudot, että on parempi alkaa rokkaus. Tätä tanssitaan sillä tavalla, että juostaan paikoillaan. Voitte keksiä oman hirviöjuoksun, miten ne Halloween-örkit siellä teidän kotona juoksee. Ja tämä laulu menee näin. Yykää ja mennään nyt! Hei kaikki, kuunnelkaa, peleillä on asiaa. Tää on tosi tärkeetä, siis korvat kutsakkaa. Tämä laulu on siitä, mitä kaikki tarvitsee. Ja jokaisen voi toiselle myös antaa sen, jos näin lapset yksin leikkivät leikkipuistossa. Sille morjes leikit pesä mun kanssa. Voidaan mennä hippaa taikka paikka piilosta. Tehdä hiekkakakkuja taikka keinua. Yhdessä kun leikitään kilon kaksinkertaistuu. Kuulun puolittuneen että heps kukkuu. Mikä on kalleinta maailmassa vaikee maksaa ollenkaan ystävyys. Mikä on kalleinta maailmassa vaikka sitä ei voi nähdä eikä haistaa eikä maistaa. Mikä on kalleinta maailmassa vaikee maksaa ollenkaan ystävyys. Voidaan yhdessä se huutaa! Nyt huudetaan, että ystävyys! Hyvä kaikki mukaan! Ystävyys! Vielä hyvä muu! Ystävyys! Jee, jee, vielä, vielä, vielä! Ystävyys! Ja kahko! Ystävyys! Vielä mukaan! Ystävyys! Kerran vielä ykkaakko! Ystävyys! Kiitos! Kiitos! Kyllä nyt kuuli meinaa naapuritkin varmasti, että mikä se on kalleinta maailmassa. Palle, me voitais tähän loppuun soittaa vielä yksi kappale oikein sellaista perinteisintä pellerokkia. Ei sitä laulua! Kyllä, nimenomaan se laulu. Nimittäin yhden kerran Palle Pelle astui koiran kakkaan. Tai mörön kakkaan. En ole varma kumpaa se oli. Kuinka moni teistä on astunut koiran kakkaan? Nostakaa käsiä ylös vaan. Aika monta kättä siellä nousi. Ja ne, jotka ei noussut, niin ne ei vaan vielä ole kerennyt astuun siihen. Tai ei kehtaa myöntää sitä. Mutta eihän siinä mitään oikeastaan pahaa ole, vaikka astuiskin. Vähän kurjaavaa, kun joutuu hetkeksi lopettaa leikit ja lähteä kenkäpesulaan. Mutta onneksi me ollaan tehty hauska laulu tästäkin aiheesta. Siinä lauletaan, että uuaa varokaa koiran kakkaa. Ja tämähän on ihan perinteisintä pellerokkia. Niin me voidaan laittaa tästä peppua heiluun ja jalkoja liikkuun ja käsiä liikkuun. Semmoista on rokkitanssi. Ja tämä laulu menee näin. Leikkipuiston laidalta paljastui jotain, jonka kengän pohjaan takertui. Puhalsi lämmin tuuli, koira huudon kuuli, kun pellen kengän kakkaan tuuli. Hei, nyt sen lauletaan kaikki! Sotkee paikat eikä naurata. No ei! Haisee pahalle sukassa, tuntuu kurjalle tukassa, kun pellen kenkä kakkaantui. Hyi!
takkaa uua varokaa.